Porista, niin kerron nyt, joko ne siellä Porin koulussa tietävät, että Lapsen tähden keräys on meneillä? Kyllä ne tietää, niin siellä niin mä oon niitä paljonkin sanonut jo siitä. Sit hommiin! 5000! Ei se ottanut vielä. Oi, meni myöhään. Meillä on Ville Rynnäs täällä mukana, ottelun paras pelaaja tänään. Joo, no tuo, sanoo, että kun sä oot laulumiehiä, niin jos sä laulasit tuo meidän laulu, että pidetään yllätyksenä se kaikilta pelaajilta. Ja sanoit, että mikä siinä, että kyllähän multa laulu aina irtoaa. Ja se kyllä mä tiesin siinä vaiheessa, että mä pelaan elämäni parhaimman pelin ja niin pelasin.